Se on... Ja siellä siis... Maro, viiva, pikkarainen sieltä ja Tuukka ilmestyy heti alussa! Siinä näytti maajoukkueen valmentajalle, että meikäläiselle aloituskokoonpano on parin viikon päästä. Sieltä. Nyt tarjottiin suppia siinä niin koko on koolaa. Nyt Suores haki. Ne on joku tanssi. Vasuri auki. Käydään! Meni omasta pelaajan kautta tuossa. Kyllä tuo Suoresin tanssi on, se on iloa silmiä. On. Kaikkosen. Ui, nyt pallo. Saa nähdä. Antakaa punakortin vai keltakortin? Kumpi tulee? Punakortti. Saa takaa taskulla on tuomari. Kyllä, ja punainen lappu nousee Poptomi. Kyllä. Poikittain Markosille nyt tuli Akserut lupaava, mutta siinä Markos läpi. Ja siitä nosto. Ja taas oma maali. Kyllä. Pallo oma maali. Hienosti Markos lähti haastaa sieltä. Ei nyt voi sanoa, että pujottelukeppinä käyttöön. Siis mä haastaa sen. Nyt en nähnyt yhtään, kun seurasin täällä, kun kyttävi IFK-pelaaja. Tuukka Pikkarainen siinä. Tiedän sen nyt, siinä jo Lili. Siellä on paikka ja siihen. Kyllä. Kyllä Vesa Lilja laittoi sinne näin.